Tervetuloa seuraamaan Exodus tänään ohjelmaa. Minun nimeni on Pekka Sartola ja tämän ohjelmasarjan jaksossa numero 12 seuraamaan edelleen maailman historian tärkeintä tapahtumaa, ylösnousemuksen ihmettä ja tarkastelemme myös seurakunnan muodostumista ja apostolisen ajan tapahtumia. Vapahtajamme kuoleman ja ylösnousemuksen todisteet ovat lopultakin se, mihin meidän kristillinen uskomme perustuu. Siis kysymykseen, nousiko Jeesus todella kuolleista? Kristillinen uskon lopullinen perusta ja sinetti ei ole niinkään Golgatan tapahtumiin perustuva ristiinnaulitseminen kuin se, että hän todellakin nousi kuolleista, tapahtui se sitten 3 yön ja 3 päivän jälkeen tai 3. päivänä. Ilman ylösnousemusta ja sen tuomaa todistusvoimaa uhri olisi jäänyt merkityksettömäksi ja Jeesus Nasaretilaisten olisi ollut vain yksi roomalaisten teloittama marttyyri muiden joukossa. Mutta ylösnousemus, herääminen kuolleista elämään ja kuoleman voittajana, muutti kaiken muunkin merkitykselliseksi. Golgatalla annettiin viaton ja kelvollinen syntijuhri koko maailman syntien sovittamiseksi kaikkivaltajan Jumalan kasvojen edessä. Se, mitä Jumala 2000 vuotta aikaisemmin ei lopultakaan vaatinut Abrahamia tekemään Morian maassa, eli uhrata omaa poikansa, hän itse teki myöhemmin uhraamalla puolestaan oman poikansa koko maailman syntivelan, niin silloisen kuin sen jälkeisenkin syntien sovittamiseksi. Uusi liitto astui voimaan pääsiäisenä vuonna 30 nykyistä ajalaskuamme ja kumosi kertasuoritteisena toimenpiteenä kaiken sen, mihin juutalaiset olivat siihen saakka pyrkineet, eli saamaan osakseen ja ihmiskunnan tietoisuuteen Jumalan siunauksen, hyväksymisen ja taivaskelpoisuuden. Ylösnousemus on siis lopultakin kaiken A ja O. Tarkastelemme seuraavassa muutamia sen puitteissa nouseita kysymyksiä ja näkemyksiä. Minä olen ylösnousemus ja elämä, joka uskoo minuun. Hän elää, vaikka olisi kuollut. Jotta voisimme ymmärtää paremmin, mitä Jerusalemissa tapahtui 2000 vuotta sitten, meidän on tarkasteltava Jeesuksen edellä olevaa ilmoitusta itsestään sen valossa, mitä hänelle itselleen tapahtui. Sillä juuri ylösnousemususko, eivät niinkään Golgatan tapahtumat, ovat kannustaneet kristittyjä vuosituhansia uskomaan todeksi sen, mitä vapahtaja sanoi Lasaruksen haudalla ja miten hän itse osoitti kaiken sen todeksi omalla kuolemallaan ja ylösnousemuksellaan. Jeesus herätti oman aikanaan muutamia ihmisiä kuolleista, Lasaruksen, Jairuksen tyttären sekä Nainin lesken pojan. Mutta he kuolivat jälleen. Valitettavasti Raamattu ei kerro meille heidän yhdenkään kokemuksesta kuoleman jälkeen. Oikeastaan Jeesus herätti itsensäkin, kuten Johanneksen evankeliumissaan kertoo Jeesuksen omin sanoin. Isä rakastaa minua, koska minä annan henkeni ottaakseni sen jälleen takaisin. Kukaan ei sitä minulta ota, vaan minä annan sen itse. Minulla on valta antaa se ja minulla on valta ottaa se takaisin. Tämän käskyn minä sain isältäni. Eräs USA:n johtavista teologista Robert Sproul totesi tästä kristinuskon perustavaa laatua olevasta todellisuudesta seuraavasti. Väitteet ylösnousemuksesta ovat kristinuskolle aivan perustavaa laatua. Jos Jumala todella herätti Kristuksen kuolleista, niin silloin hänellä on sellaiset todistukset iankaikkisesta elämästä ja opetuksiensa taivaallisesta alkuperästä, että niihin ei mikään toinen uskon suunta kykene vastaamaan. Buddha on kuollut, Muhammad on kuollut, Konfutse on kuollut, Mooses on kuollut, mutta kristinuskon perustaja, hän elää edelleen, vaikka oli käynyt ajan rajan tuolla puolen. Vastavuoroiset skeptikot, jotka eivät usko juuri mihinkään, kieltävät täysin ylösnousemuksen ja yrittävät samalla mitätöidä kristinuskon perustavaa laatua olevat tosiasiat. Erikoista heille kaikille on se, että he viettävät kyllä joulua, myös pääsiäistä, eivätkä kiellä Golgatan tapahtumia, jotka on dokumentoitu myös Raamatun ulkopuolisten lähteiden voimin, vaan niiden sineettinä olevan ylösnousemuksen. Näin eräs tunnetuimmista heistä Josh McDowell. Olen tullut siihen tulokseen, että Jeesuksen Kristuksen ylösnousemus on eräs kaikkein pahimmista, eksyttävimmistä valheista ja myyteistä, mitä milloinkaan on keksitty sekoittamaan ihmisten mieltä. Tai sitten hän myöntää, jos se olisi totta, niin se olisi ihmiskunnan historian kaikkein fantastisin tosiasia. Siis vain nämä 2 vaihtoehtoa, myytti tai sitten tosiasia. 3. vaihtoehtoa ei ole.
Katsotaan, mitä Raamattu ja historia yhdessä meille opettavat Jeesuksen kuolemaan ja ylösnousemukseen. Liittyy oikeastaan 5 eri näkökohtaa. 1. Jeesus ei todellisuudessa kuollut karristille. 2. Ylösnousemus on tietynlainen salaliitto. 3. Opetuslapset ja naiset olivat hallusinaatiotilassa. 4. Tapahtuma on vain keksitty myytti tai legenda. 5. Se tapahtui todellisuudessa. 1. Kuten olemme jo aikaisemmin todenneet, roomalaiset sotilaat eivät jättäneet Pilatuksen antavaa käskyä ja tuomiota täyttämättä. Yli 360 ruoskan jälkeä olisivat jo sellaisenaankin kyenneet surmaamaan melkeinpä kenet tahansa, mutta kun siihen lisätään vielä ranteiden läpi lyödyt karkeat naulat, ne katkaisivat rannevaltimot, toiset naulat jalkapöytien läpi, valtaisa verenhukka ja lopulta tukehtuminen. Kaiken sen lisäksi vielä keihään pisto sydämeen, joka olisi sellaisenaan surmannut täysin terveenkin miehen. Kyllä hän tosiaan kuoli eikä vain ollut valekuollut. 2. Salaliittoteorian mukaan opetuslapset olisivat varastaneet Jeesuksen ruumiin sotilaiden nukkuessa. Ajatuksenakin täysin mahdoton. Ensinnäkin opetuslapset olivat hajaantuneet ja menneet piiloon ympäri Jerusalemia, koska pelkäsivät samaa kohtaloa kuin Jeesukselle. Ruumin varastaminen olisi edellyttänyt, että kaikki sotilaat olisivat unessa, eivätkä olisi heränneet sinettiä murrettaessa. Eivät edes silloin, kun satoja kiloja painava hautakiveä vieritettiin ylämäkeen, eivät edes silloinkaan, kun ruumis noudettiin haudasta ja kuljetettiin muualle. Raamattu todistaa selvästi, että sotilaat olivat valveilla, kun enkeli ilmestyi ja vasta sen nähtyään kävivät ikään kuin kuolleiksi. Opetuslapset olivat piilossa juutalaisten pelossa yläsalissa, essealaisten kaupungin osassa vielä sunnuntaina viikon ensimmäisenä päivänä ja vasta siellä he saivat nähdä ylösnousseen vapahtajan. Salaliittoteorialla pyritäänkin kumoamaan koko Raamatun uskottavuus ja ennen kaikkea se ei sovi täyttyneiden profetioiden tulkintaan, siihen jopa juutalaisetkin uskovat. Jos opetuslapset olisivat todella olleet niin rohkeita ja joukkovoimaisia, niin ehkä he olisivat aloittaneet sillä, olisivat yrittäneet estää koko teloituksen. Juutalainen laki, johon myös opetuslapset uskoivat ja myös noudattivat sitä, ei sallinut elossa olevan koskea mihinkään, mikä on ollut kuolleen kanssa tekemisissä, pois lukien hautaamista ja voitelemista varten suoritetut toimenpiteet. Ei siis mikään salaliitto. 3. Olivatko he sitten jonkinlaisessa mielikuvitusmaailmassa, hallusinaatiossa ja vain kuvittelivat kaiken sen tapahtuneen, mitä niin kovin intensiivisesti olivat toivoneet? Ensinnäkin, ensimmäiset ylösnousemuksen todistajat olivat naisia. Tähän vedotaan usein, siellä naiset eivät tuolloin kelvanneet todistajiksi. Mutta sen jälkeen Jeesus ilmestyi seuraavien 40 vuorokauden aikana opetuslapsilleen sekä ainakin erään kerran jopa yli 500 veljelle yhdellä kertaa. On täysin mahdotonta edes kuvitella heidän kaikkien nähneen näkyjä tai kyseessä olleen jonkinlainen silmänkääntötemppu tai vastaava. Kaikkein vakuuttavinta ovat kuitenkin marttyyrien todistukset. Useat heistä olivat nähneet ylösnousseen Kristuksen ja todenneet sen vankkumattomaksi tosiasiaksi, uskoneet siihen jopa aina kidutuksiin ja kuolemaankin asti. Kuvitelman salaliitto, valheen tai hallusinaation tähden ei kukaan anna surmata itseään vaimoaan ja lapsiaan. Heidän elämäänsä siivitti varma tietoisuus kuoleman jälkeisestä elämästä vakaasti ja varmasti, ei siis hallusinaatiota. 4. Myytti tai legenda. Edellä käsiteltiin osittain sama asia. Myytti tai legenda, johon liittyy ylivilkas mielikuvitus, eivät olisi milloinkaan saaneet kaikkea sitä aikaan, mihin miljardit ihmiset ovat vuosisatojen aikana uskoneet. Tähän myyttiteoriaan liitetään lähes aina myös ajatus, ettei Jeesus olisi edes milloinkaan elänytkään. Kaikki olisi lopultakin vain keksitty tarina, jolla pyritään saamaan ihmiset seuraamaan jotakin, jota ei ole milloinkaan tapahtunut. Minusta on vaikea ymmärtää ajatusta, että kristinusko olisi perustunut vain mielikuvaan jostain Jeesus-hahmosta, jopa enkelistä, kuten joskus kuulee väitettävän. On paljon helpompi ymmärtää, että hän on ollut todellinen henkilö ja saanut aikaan kristinuskon, kuin se, ettei olisi milloinkaan elänyt, mutta saanut kuitenkin aikaan kristinuskon.
Jeesus oli todellinen fyysinen henkilö, joka eli 2000 vuotta sitten. Sen on jopa Raamatun ulkopuolisenkin historian faktaa. Mainintoja hänestä ja kristinuskon alkutaipaleesta on kymmeniä tuhansia. Siis lähes 2000 vuotta vanhoihin tapahtumiin perustuvia dokumentteja. Sellaista ei yksinkertaisesti keksitä. Joku on laskenut, että vain vertailun vuoksi, että Ranskan entisestä keisarista hieman yli pari sataa vuotta sitten vaikuttaneesta Napoleon Bonapartesta on mainintoja noin 300 eri dokumentissa. Mainintoja Jeesuksesta ja Raamatun muusta todistusaineistosta löytyy yli 2000 vuoden takaa useita kymmeniä tuhansia. Viidenneksi, jäljelle jääkin enää vain viimeinen vaihtoehto. Kaikki se, mistä Raamattu meille kertoo, on kerran tapahtunut tosiasia ja sen varassa me joko elämme tai kuolemme. Ylösnousemus on todistus siitä, että Jumala hyväksyi poikansa kertakaikkisen uhrin suorituksena ihmiskunnan, sinun ja minun synnestämme. Tai oikeammin, Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Uhri annettiin jo kauan sitten, ennen kuin kukaan meistä oli edes syntynyt, saati sitten tehnyt mitään Jumalan mielen vastaista, eli syntiä. Ylösnousemususko antoi voiman apostoleille ja alkuseurakunnan ihmisille. Vaikka heitä kirutettiin, piestiin, laitettiin vankilaan ja lopulta useimmat surmattiin, siitä huolimatta he eivät milloinkaan kieltäneet mestariaan. Pietari teki sen kolmesti ennen Golgataa ja ennen tyhjää hautaa, mutta ei milloinkaan enää sen jälkeen. Apostolien teossa hän kuvailee, miten hän, entinen kieltäjä, todistaa Korneliukselle. Hänet Jumala herätti kolmantena päivänä ja antoi hänen ilmestyä ei kaikille kansalle, vaan Jumalan ennen valitsemille todistajille, meille, jotka söimme ja joimme hänen kanssaan sen jälkeen, kun hän oli noussut kuolleista. Raamatun todistukset ylösnousemuksesta ovat vakuuttavat, mutta katsotaan vielä muutamia Raamatun ulkopuolisia lähteitä. Ensinnäkin Joosefus, syntyjän juutalainen Joosef ben Matthiahu, sai Rooman kansalaisuuden ja oli roomalaiselta nimeltään Titus Flavius Joosefus. Hän oli historioitsija, joka kirjoitti erityisesti juutalaisten vaiheista, sodista ja kulttuurista. Hän syntyi vuonna 37 jälkeen Kristuksen. Juutalaisten historian 18. kirjan 3. pääkappaleessa Joosefus Flavius esittelee myös Jeesuksen. Hän kirjoitti seuraavasti vain muutamia vuosikymmeniä Jeesuksen ajan jälkeen. Tuohon aikaan, eli Jeesus, viisauden täyttämä ihminen, mikäli häntä yleensä voidaan ihmiseksi kutsua. Hän teki nimittäin aivan uskomattomia asioita ja oli kaikkien niiden opettaja, jotka mielellään kuulivat totuutta. Monet juutalaiset ja kreikkalaiset seurasivat häntä. Hän oli Kristus. Vaikutusvaltaisten miestemme yllyttämänä Pilatus tosin tuomitsi hänet kuolemaan ristillä. Kuitenkin ne, jotka aikaisemmin olivat häntä rakastaneet, pysyivät uskollisina häntä kohtaan. Hän nimittäin ilmestyi kolmantena päivänä heille elävänä, niin kuin oli Jumalan lähettämät profeetat tuhansissa ihmeellisissä ennustuksissa hänestä julistaneet. Vielä nytkin on olemassa lahko, jonka jäsenet kutsuvat itseään hänen mukaansa kristityiksi. Vaikka jotkut juutalaiset piirit ovat sitten yrittäneet vähätellä Joosefuksen lausuntoja sekä Jeesuksesta että myös Johannes Kastajasta, valtaosa tutkijoista hyväksyi ne ilman sarvia ja hampaita. Mutta entäpä tämän ajan juutalaiset? Hebrealaisen yliopiston perustamisen jälkeen monet juutalaiset tutkijat ovat askarrelleet juuri Jeesus Nasaretilaisen persoonan ympärillä. Toiset etsien kirjallisia todisteita hänen elämästään, kuolemassa ja ylösnousemuksensa puolesta, toiset taas etsien todisteita hänen ollen milloinkaan edes olemassa. Kaksi ehkä erittäin merkittävintä ja tunnetuinta heistä olivat David Flusser, israelilainen varhaiskristillisyyden ja toisen temppelikauden juutalaisuuden professori Jerusalemin hebrealaisessa yliopistossa. Hän kirjoitti elämänsä aikana lukuisia kirjoja myös varhaiskristillisyydestä, etsien kaikkia mahdollisia todisteita Kristuksesta. Toinen, nimeltään Pinchas Lapide, oli juutalainen teologi ja israelilainen historioitsija. Hän oli myös Israelin diplomaatti, toimien muun muassa Israelin konsulina Milanossa ja auttoi tuolloin saamaan tunnustusta nuorelle Israelin valtiolle.
Hän kirjoitti ainakin 35 kirjaa elämänsä aikana. Yhdessä herrat rekonstruoivat Jeesuksen ajan Juudean ja Samarian olosuhteita ja tutkivat siihen liittyvää roomalaista ja juutalaista dokumenttiaineistoa. Heidän yhteenvetonsa vuosien tutkimusten tuloksena oli seuraava. Ylösnousemuksen todisteet voidaan jakaa kolmeen ryhmään: ulkonaiset merkit, ylösnousemusilmestykset ja apostolisen julistuksen antama todistus. Loppulausumana on todettava, että Jeesuksen ylösnousemus on kiistämätön historiallinen tosiasia. Jeesus oli todella kuollut ja yhtä todella noussut kuolleista. Miten siis tästä eteenpäin? Risti ja ylösnousemus olivat tapahtuneita tosiasioita. Opetuslapset olivat nähneet ja tavanneet mestarin useasti eri tilaisuuksista. Samoin hän oli näyttäytynyt yhtä haavaa yli 500, kuten Raamattu meille kertoo. Jumalan suunnitelman aikakello hänen oman kansansa kohdalla oli pysähtynyt, tai oikeammin pysäytetty. Danielin 69. vuosiviikko oli täyttynyt, mutta vielä oli jäljellä yksi 7 vuoden jakso, jonka jälkeen synti sinetillä lukitaan, ja vasta sitten Jumalan ja Israelin välit tulevat siihen kuntoon, jota Danielin profetia edellyttää. Jumalan ja syntisen ihmiskunnan välille oli nyt asetettu välimies, lunastaja ja ylimmäinen pappi. Jeshua HaMashiach, Jeesus Messias. Kerta suoritteinen uhri Golgatalla riitti siitä eteenpäin ihmiskunnan syntien sovitukseksi. Kaikkivaltiaan Jumalan kasvojen edessä. Muuta ei tarvita, muuta ei saa edes esittää, eikä mitään muuta edes hyväksytä. Tästä edes usko häneen on se kaiken kattava sana, jolla iankaikkinen elämä Jumalan yhteydessä voidaan saada jokaisen osaksi, siis jokaisen, joka uskoo ja ottaa sen vastaan. Tämän uuden suhteen saattamista ihmiskunnan tietoisuuteen tarvittiin ja tarvitaan edelleenkin, siis joku, joka osaa kertoa tämän ilosanoman ihmisille ja jolla myös on sekä luotettava että vakuuttava. Yhdessäkään ihmisessä ei ole sellaista hyvyyttä ja jumalallista voimaa, että hän voisi saattaa jonkun epäuskoisen sielunviollisen valtakunnan kansalaisen elävän Jumalan tuntemiseen, oman syyllisyytensä myöntämiseen ja mielenmuutokseen. Siksi Jumalan oli jälleen puututtava tapahtumien kulkuun ja osallistuttava itse, tosin henkensä välityksellä, ihmiskunnan pelastamiseen. Sanoman välittämisen kohderyhmäksi valittiin opetuslapset ja ne Jeesuksen seuraajat, jotka olivat pysyneet heidän seurassaan. Joukkoon kuului luonnollisesti myös naisia. Näille seuraajille Jeesus ilmoitti juuri ennen ylösottamistaan Öljymäeltä, mitä heille tulee tapahtumaan ja mitä heidän tulee tehdä sen jälkeen. Kun hän oli yhdessä heidän kanssaan, hän käski heitä sanoen: älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa sitä, minkä Isä on luvannut ja minkä olette minulta kuulleet. Johannes kastoi vedessä, mutta teidät kastetaan Pyhässä Hengessä pian näiden päivien jälkeen. Mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne, ja te tulette olemaan minun, siis Jeesuksen todistajat sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Jeesus käski siis seuraajiaan olemaan poistumatta Jerusalemista ennen kuin luvattu voima korkeudesta Pyhä Henki vuodatettaisiin heidän päällensä, joiden tehtävä tuli siitä eteenpäin olla Jeesuksen kuoleman ja ylösnousemuksen todistajia. Näin Jumala valmistautui muodostamaan itselleen uuden tahtonsa ilmaisemisen välikappaleen hänen oman kansansa Israelin tilalle. Heiltähän Jumalan valtakunta otetaan pois ja annetaan sellaiselle kansalle, joka ei aikaisemmin ollut kansa, mutta joka tekee sen hedelmiä, kuten Jeesus itse, profeetta Hoseaa siteraten, julisti aikansa hengellisille johtomiehille. Pyhän Hengen vuodattaminen oli uuden liiton seurakunnan perustamisen ja tehtävän asettamisen merkkipaalu. Siksi on paikallaan tarkastella muutamia siihen liittyviä opillisia ja erästä muitakin seikkoja. Raamattu kertoo meille, että 10 päivän kuluttua Jeesuksen taivaaseen ottamisesta, eli 50. päivänä pääsiäisestä, opetuslapset olivat yhdessä koolla ja silloin alkoi tapahtua jotain hyvin poikkeavaa.
Apostolien tekojen alussa mainitaan tuolloisten opetuslasten tai Jeesuksen seuraajien lukumääräksi noin 120 henkeä. Olivatko he kaikki koolla myös seuraavassa tapahtumassa hengen vuodattamisen yhteydessä, siitä emme voi olla täysin varmoja, vaikka se tuntuisi hyvin luonnolliselta. Kun helluntaipäivä oli tullut, he olivat kaikki yhdessä koolla. Yhtäkkiä tuli taivaasta humaus, kuin olisi käynyt raju tuulen puuska, ja se täytti koko huoneen, jossa he istuivat. He näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat ja laskeutuivat heidän itse kunkin päälle. Ja he täyttyivät kaikki pyhällä hengellä ja alkoivat puhua muilla kielillä sitä, mitä henki antoi heille puhuttavaksi. Jerusalemissa asui juutalaisia, Jumalaa pelkääviä miehiä, kaikista kansoista, mitä taivaan alla on. Kun tämä ääni kuului, koolle tuli paljon väkeä ja ihmiset joutuivat ymmälle, sillä kukin kuuli puhuttavan omaa kieltään. He olivat hämmästyksissään ja sanoivat ihmetellen, eivätkö nuo kaikki, jotka puhuvat, ole galilealaisia? Kuinka me sitten kuulemme kukin omaa kieltämme, sen maan kieltä, jossa olemme syntyneet? Me kaikki kuulemme heidän puhuvan omalla kielellämme Jumalan suurista teoista. Muutamia valaisevia asioita. Ensinnäkin alkutekstissä mainittu huone tai talo. Oliko kyseessä sama yläsali, jossa viimeinen ehtoollinen vietettiin? Yleensä ajatellaan juuri näin. Paikka oli opetuslapsille tuttu ja turvallinen. Olivat he olleet siellä Golgatan ja ylösnousemuksen jälkeisenäkin päivinä koolla. Kun tänään käymme Jerusalemin vanhassa kaupungissa, meille voidaan esitellä kahtakin yläsaliksi vetettyä paikkaa. Ristiretkeläisten vuonna 1130 rakentaman Pyhän Marian kirkon yläkerrassa sijaitsee jonkun perimätiedon mukaan alkuperäinen yläsali, kun taas Syyrian kirkko väittää sen sijainnin heidän kappelinsa alakerrassa, kummatkin siinä vanhassa kaupungissa. Todennäköisemmin kumpikaan ei ole se oikea yläsali, sillä Raamatun mukaan sen on täytynyt sijaita silloisessa Jerusalemin essealaisessa kaupunginosassa, joka on puolestaan nykyisin osaltaan kristittyjen hautausmaata. Ja jolla paikalla sijaitsee aikoinaan siis juuri essealaisen lahkoon kuuluvien kaupunginosa. Oli miten oli, jos kyseessä olisi ollut aikaisemmin mainitut 120 henkeä, niin tuskinpa he olisivat edes mahtuneet kaikki silloisen yläsaliin, joten paikka, jossa opetuslapset olivat tuolloin koolla, on täytynyt olla jossain muualla ja riittävän iso, jotta koko ryhmä olisi mahtunut sinne istumaan. Toinenkin vaihtoehto on olemassa, jos kyseessä on ollutkin talo, suurempi rakennus, sen avoin piha tai katettu atrium ja tarpeeksi lähellä Jerusalemin ydinkeskustaa, niin 120 ihmisen voimallinen puhe vieraille kielillä olisi saattanut herättää riittävästi huomiota. Kansa kuuli joka tapauksessa kieliä osaamattomien galilealaisten puhuvan vieralla ymmärrettävillä kielillä suureen äänen ja ylistävän Jumalan suuria tekoja. Raamattu mainitsi ainakin 15 jopa 17 eri kieltä, joten kyseessä ei voinut olla kuulijoiden kuullun ymmärtämisihme, kuten liberaaliteologia nykyään niin kovin mielellään väittää. Alkuperäinen kreikan kielinen teksti on lalais heterais glossais, joka tarkoittaa erilaista ymmärrettävillä kielillä puhumista. Erotuksena esimerkiksi korintolaiskirjassa mainitusta kielillä puhumisesta, jossa teksti on gene glossoin ja tarkoittaa eri kielten lajeja, siis puhetta, jota ei ilman selitystä voi ymmärtää. Kun edelleen havaitaan Pietarin astuneen esille aloittaneen kuuluisan puheensa, niin paikan on täytynyt olla myös avoin hyvin laajalle kuulijakunnalle. Samaan aikaan paikalla on täytynyt olla useita satoja, ellei peräti tuhansia kuulijoita, sillä kastettiin heitä noin 3000. Tuolloin puhujan täytyy sitten olla kuulijoita jonkin verran ylempänä, jotta kaikki voisivat kuulla sanottavan. Pietarin puheen seurauksena suuri joukko kuulijoita sai piston sydämensä. Oma tunto, siis pyhä henki, puhui ja he kysyivät puhujalta, mitä heidän pitää tekemään. Tämän ensimmäisen herätyssaarnan seurauksena 3000 sielua teki parannuksen, otti kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen, mutta se oli vasta alkua.
Näin sai se uuden liiton seurakunta alkunsa, josta profeetta Jeremia ilmoitti yli puoli vuosituhatta aikaisemmin. Tähän päättyy myös tämänkertainen Exodus-jaksomme. Seuraavassa jaksossa katselemme seurakunnan alkutaipaleita ja samalla yrityksiä mitätöidä juutalaisen kansan osuus sekä Jumalan omaisuuskansana että vielä kerran aikanaan tulevana Herran pappeina. Pysykää kanavalla, niin nähdään jälleen 2 viikon kuluttua.